Moikka ja tervetuloa Keppiostaan esitteen. Täältä kannattaa ulkoa täältä. Sisälle tullaan. Tää on Keppihevosen tällaisia ruokia, niinku hevosen ruokia. Sitten täällä on jotain muuta krääsää. Sitten täällä on Keppihevosen esteet ja ne puomit sitten. Täällä on jotain muuta. Tässä tulee sitten siihen Keppihevosen ruokaa, kooltaisi mistä Keppihevoset syö. Sitten täällä on harjatarvikkeita, eli tällaisia kaikkia harjoja ja muita. Täällä on pesutarvikkeita, joilla pestään hevosta ja niinku muita välineitä. Sitten täällä on tällainen raippa, hieno. Sitten täällä laatikoissa on Keppihevosen niinku, varusteita. Täällä on tällaiset loimet, sitten täällä on riimut. Mä itse teen myös varusteita, niin kuin näette, noi riimunarut on tehty itse. Sitten täällä toisessa on myös varusteita. Sori vähän tää, kun näitä ei saa kunnolla auki on. Tää on tosia riimunaruja, missä tehdään niistä vähän kesken vielä. Nää varusteet, mut joo, tässä on. Ja tuolla vähän kolisee. Sitten täällä on tuolla jotain heinää. Sitten jossain Keppihevosstalli, tää on vähän rumaa. Tää on tällaiset niinku tällaiset keppi. Nämä sitten. Tää on tosiaan mistä on ne Keppihevoset. Tää ei tehty aikanaan. Sitten tää on taas tää kyllä sukutangostustu. Tää on mun ehkä mulla. Tää on Mikson tekemä. Varmasti tää on ja tää on mun tekemä myös. Ei vaan siis niinku kapsatustussa. Tästä on rapirahja. Tässä olisi tää. Moikka, nähdään seuraavassa videossa. Ja toivottavasti